Mela. Minun mielestä se on ihan sama. No. Sä tarvit kohta ihan jotain muut hoitaa, kun tohtori Gerhardin hoitaa. Joo. Gerhardin on ihme mies, se saa kaiken aikaa. Gynekologisia hoitoja. Ne loppuu toi saatana valittaminen, Narttu. Ouch. Vittu, nyt kyllä kärisee. Kenel... Jossakin no... perskannikka lihaa nimittää aika tyylikkästi. Saanko se mulletta? No kyllä! Jaa. Suosittelen käyttämään runsaasti kylmää vettä palovammaa. No voi helvetti. Hei, milloin se sun tatointiliike aukee muuten? No vittu, onko se sulle kuuluu? No... Perkele.